Joo, huomenta tosiaan kaikille. Mä oon Sauli Kukkonen ja mä työskentelen verohallinnolla ja mä oon API-kehityksessä ollut nyt 2 vuotta mukana tässä ja vastuussa meidän uusista apeista ja mitä me niiden kanssa ollaan puuhaamassa. Mä käyn tässä vähän alkuun lähtökohtia, että mistä ollaan lähdetty liikkeelle. Eli meillä toi meidän taustajärjestelmä on päivittynyt tuossa vastikään ja se on aika iso uudistus sinällään, sillä on vaikutusta kaikkeen meidän tekemiseen ollut. Sitten strategia on uudistettu 2018 ja nyt meillä on käynnissä ollut myös tämmöinen yhdessä asiakkaalle uudistus, joka on loppusuoralla. Eli siinä asiakas on otettu kaiken toiminnan keskiöön ja se vaikuttaa myös näihin meidän apeihin ja miksi me niitä tehdään. Asiointi on jo pitkälti digitaalista, asiakastyytyväisyys on hyvällä tasolla ja tosiaan niin kuin mä sanoin, niin toihin apeihin panostaminen on siis alkanut tuossa vuosi kaksi sitten. Sitten jos peilataan meidän visiota, parasta verotusta yhdessä, eli lähtökohtaisesti halutaan kuulua digitaalisen talouden edelläkävijöihin ja olemme sulauttaneet palvelumme kolmansien osapuolen liiketoiminta-alustoihin ja ehkä myös palveluihinkin. Ja tavoitteena on se, että asiakkaat ei mieti verotusta, koska se tehdään siinä kohdassa, jossa se tapahtuma syntyy. Näin se on sulautunut vaivattomasti ihmisten arkeen ja sitten tavoitetaan tosiaan noi strategisia tavoitteita, että varmistetaan se verotulojen saaminen, oikeudenmukaisesti toimitettu verotus ja positiivinen asiakaskokemus. Ja jotta tämmöisiä asioita saavutetaan, niin ne apit on aika lailla toiminnan keskiössä, että sitä dataa saadaan kulkemaan meille tai meiltä poispäin. No jos sitten katsoo asiointia 2020, niin noin 40 miljoonaa vero.fi-käyntiä. Sitten tuolla oma verossa, niin 3 miljoonaa yksittäistä asiakasta, valtaosa ennakonpidätystiedoista ja esitäytetyistä veroilmoituksista tulee tuota kautta jo, ja toi chattipuoli ja chattibottipuoli on kovasti kasvamassa. Toki noita perinteisimpiäkin yhteydenottoja meille tulee, mutta toi osoittaa sitä, että toi digitalisoituminen lisääntyy kovaa vauhtia. No sitten niistä apeista, että miten ne liittyy tähän yhteyteen, niin apit on, kuten mä sanoin, niin keskeinen strategian toteutuskeino, eli miten me sulautetaan meidän tiedot, dataa asiakkaiden prosesseihin ja mahdollistetaan kolmansien osapuolien palvelukehitystä, mutta se, että meiltä myös laajasti niitä jatkuvasti toivotaan. Ja nyt ollaan keskitytty tuohon asiakkaiden asioinnin kehittämiseen, etenkin 2021 ollaan tehty uusia apeja kovasti, niin ne on tämmöisten omaveroyrityskäyttäjien palveluun, eli helpotetaan heidän asiointia sillä, että me tuodaan niiden apien kautta se tieto heidän ohjelmistoihinsa, ja sitä kautta mahdollistetaan se työn tehostaminen sillä, että siellä ei esimerkiksi tilitoimistossa joudu henkilö menemään omaa veroon, vaan pystyy hoitamaan sen asian ohjelmistostaan käsiin. Se tietysti säästää aikaa ja vaivaa valtavasti, että siitä ollaan saatu jo kiitostakin. Ja meidän noiden apien kautta niin on jo yli 4 miljoonaa pyyntöä tai tiedon lähetystä, ja se kasvaa valtavasti koko ajan, että me ollaan niin kuin menossa, koko ajan skaalataan ylöspäin meidän käyttöä. Sitten tietysti vähän tuosta yhteiskehittämisnäkökulmasta, että me ollaan niin kehitetty 2019 sellaista prosessia, jolla API-kehitystä lähdettiin viemään eteenpäin. Ja me tehtiin tuommoinen API-hiekkalaatikko, tuommoinen sandbox-toteutus, jolla me ollaan tuotu noita meidän uusia apeja testi- ja demokäyttöön. Ja sitä kautta on päästy niin keskustelemaan siitä, minkälaisia apeja pitäisi olla ja mitä niiden tietosisällössä on. Me monipuolistetaan koko ajan meidän toimintaa. Meillä on tullut uusia apeja. Meillä on ne alustatalouden ilmoitukset, autoverotuksen ilmoitukset. Sitten meidän ehkä suosituin api tällä hetkellä tuo ennakonpidätystiedot maksajalle. Eli sieltä voi palkan tai etuuden maksaja hakea
aina ajankohtaisen ennakon pidätystiedon reaaliaikaisena. Sitten omavaraton tapahtumahaku, ja nyt keväällä on tullut kirjeet, päätökset ja selvityspyynnöt, rekisteritilan näyttäminen ja yhteisön ennakkoveron hakeminen. Eli tosi paljon ollaan niin kuin tehty nyt töitä. Ja meillä tuo yritysten väliset valtuudet on jo käytössä ja tuotannossa. Sitten meillä on myös tuommoinen kehittäjä-Slack-kanava, missä on toista 100 ohjelmistotaloa tällä hetkellä jo mukana, mitä kautta voidaan nopeasti viestiä kehittäjien suuntaan. Ja he voivat viestiä toki meidän suuntaan toiveita ja huomioita. Eli tällä tavalla ollaan lähdetty tekemään näitä apeja ja asiakaslähtöisestikin. No sitten tuossa vaan ihan yleisesti ottaen, että mitä me ollaan nyt tehty, vähän sama asia kuin äsken, mutta noi tummalla olevat on tuotannossa, vaaleat on tulossa tänä vuonna vielä meillä tuotantoon, eli aika paljon tehdään uusia asioita tänä vuonna, ja ensi vuoden suunnittelu on kovasti käynnissä, missä varmasti ainakin yhtä paljon tulee uutta lisää. No tuossa on vain linkit noihin dokumentaatioihin, että toi on jos saatte tuon matskun jossain vaiheessa, niin voitte tutustua. Ylempänä on tuotantodokumentaatio ja alempana on sitten tuo hiekkalaatikko-dokumentaatio. No sitten mä yleisesti käyn muita kehityskohteita, että me tehdään paljon niin kuin tänä vuonna apeja, mutta mitä muuta me tehdään, niin me ollaan uudistamassa tuo meidän API-asiakasportaali. Eli käytännössä kootaan kaikki tämänhetkinen dokumentaatio- ja ohjelmistopalvelut saman palvelun sisään. Me halutaan kehittää meidän testaus- ja käyttöönottopolkua, kehittää meidän varmenteiden hakemista helpommaksi ja yleisesti ottaen niin kuin parantaa tuota meidän asiakaspalvelua noiden apien suhteen. Ja tässä niin kuin just tämmöiset yleiset käytänteet ja muut olisi tosi kivaa myös laajemminkin niin kuin tietää, että miten muualla on näitä asioita tehty ja ratkaistu. Mutta tämän asian kehittämisaikataulu on, että meidän pitäisi olla loppuvuonna 2021 sen suhteen liveenä. Sitten toinen asia, mitä ollaan kehittämässä, on tuo varmennepalvelu. Se on oma hankkeensa sinällään, mutta halutaan helpottaa tuota varmenteen hakemista, käyttämistä ja uusimista. Se on myös samalla aikataululla. Sitten tuommoinen yleinen niin kuin yhteistyön lisääminen, eli meidän asiakkaiden ja sidosryhmien suuntaan, mutta myös tietysti julkisten hankkeiden ja organisaatioiden suuntaan ollaan mielellään yhteydessä ja yhteistyössä ja halutaan niin kuin lisätä sitä, koska ollaan havaittu se, että jos itse mietitään kaikkia asioita, niin ne ei välttämättä ole optimaalisia. No tässä vielä yhteenvetona vähän, että missä ollaan menossa, niin tavallaan nyt ollaan ehkä oltu tuolla paperi-ilmoitukset maailmassa ja nyt ollaan tultu tähän yritykset, rajapintapalvelut ja henkilöasiakkaat, e-palvelut menossa, mutta sitten taas tavallaan tulevina vuosina mennään varmasti siihen, että mahdollistetaan näiden kolmansien osapuolien palvelujen tarjoamat tuonne henkilöasiakkaiden suuntaan, eli ollaan tekemässä semmoisia asioita, kuten vaikka matkakulujen tai kotitalousvähennysten API, jossa joku tämmöinen palvelun tarjoaja voisi kehittää sitten oman palvelunsa meidän apien päälle. Eli käytännössä mahdollistetaan sitten semmoinen henkilöasiakkaiden apittaminen meidän suuntaan. Että tällä hetkellä ollaan tietysti vielä aika pitkälle tuolla yritysapimaailmassa. Ja se johtaa tietysti jossain vaiheessa tuollaisen tavoiteltuun no-touch-verotukseen. Joo, siinäpä oikeastaan minun esitykseni tänä päivänä, että